All right, ja karvattomat pääsi justiin uuden NR24 kimppuun. Jep, lähdetään katsomaan, minkä muoinen tämä on. Tuli jo vähän vaikeuksia vastaan, kun ei ollut hybridiohjauksesta. Joo, ja se on nimenomaan minulle, eli Nasulle ongelma, kun mä oon pelannut niillä vähän ehkä helpotetulla ohjaimella. Mitkä on ollut kyllä iät ja ajat käytössä. Joo, mä oon tottunut jo tähän skillstickiin. Niin joo, ja mä olin Gallagher. No kai mä oon sitten Blue. Okei, tää on tosi outo. Mulla on vitusti ohjeita, mä en tykkää. Okei, tuo ohjeiden määrä on jotakin aivan käsissä. Ja mä otin vielä asiantuntija-asetuksen. Joo. Voiko se olla joku ensimmäisen pelin hassuttelu vai? No niin, kato, mä yritän äksellä sun. Kyllä näillä pitää saada. Ja sitten millä mä vaihdan pelaa? Eikö se ole Erko? Okei, se on toinen ongelma. Mä ei vittu. Eihän tämän... täällä nää kiekkoa edes kaiken tämän takaa. Mä huudan Nyjonin klapin. No, pitää kyllä korjata. Helvetti. No niin. Taas mennä. Thomashan se oli. Mulla jäi ihan näkemättä, mutta oli kyllä niin paljon tekstiä ruudulla. Ja sekin on samaa vielä. Ei näen mitään. En mä näen vastustajaa siellä. Siellä, aijaa. Mutta kun en tiedä näppylöitä. Ja kuinka sitä aloitus tulee? Mä oon olosuhteiden uhri tässä. Ei, en voita. Hei, mihin ne kaikki ohjaa? ei kuolla. Lähdetään kokeilemaan. Tässä piti olla nyt joku uusi ominaisuus, että maalivahtikin voi väsyä, niin kyllä mä väsyt. Mä väsyt tänne. Sitten mä laitan paskoa vielä. Minä se kiekko muu? Oi, ettei vaan. Mulla on helvetillisiä vaikeuksia tässä nyt hetkään. Eihän se suojaa. Aikuta yhtään suuntua. Oh my god! Onko mennyt kurko jo tässä uudessa pelissä? Tää ei ole vesiä. Mä pelaan niinku Tekken ja nappulat käy kuule. Mä yritin taklata ja se ei vaikuttanut miten. Hyvä. Hyvä tietää. Vastaisuudessa. Pitää myös skipata. Aika hyvän napin. No joo, yllättävää. And here we go. Eipä se alivoima hetki sen tänne. Oli. Oh my god! No niin. Okei, mikä vitun tommonen alusti? Tuo X-navutus mun pitää lopettaa nyt sitten ihan näillä hetkellä. Sitten kummosta tuntuu. Ei tuosta nyt jo satkattuna. Mitenkä? Mitä mä vaan teen näitä juttuja? Mä kans ajattelin, että ei muuten... Ota ponnari pois silmiltä! Oliko potkumaali? No aika törkiästi tuli päin. Mä tiedä sitten toisaalta taas. Muohin pitää varautua tällä tavalla. Kai se potkumaali on. No voi joo. No! No niin, katso! Se oli saanut kammattua naamansa. No voi no eihän tää alaa yhtään niinku mä odotan. Yllättäjä kenties. Veriske. No tähtipelaaja niin. Thomas. Vanha jäähynottaja. No, niin. Ja hei, kertokaa, jos te olette uusia kanavalla ja tykkäätte kaverin kanssa pelata NRiä ottaa vähän kaljaa. Niin, tää kanava saattaisi oikeasti olla teille. Joo, voi olla. Me ollaan tällaisia vähän hölmöjä, me ei näitä pelejä niin hyvin osata ehkä, mutta me eläydytään niinku kuka tahansa näihin. Kaikki reaktiot on aitoja. Kyllä toi äskeinen, mikä vitun sijoittuminen hyökkäykseen tuokio oli. Ja nuo kaksi on tuolla aivan niinku... Joo, ei mitään, anna saatana. Anna laulaa. Mua kai nyt vähän kyllästyttää nää mun äijä. Paskoja. No, mä oon täällä pelkkiä paskoja kentällä itse. Tälläkö mä lähden? No siinä oli vippaussyöttö, saatana. Mitä mä teen? Vittu kun mä lähden kaikilla. Ei mitään oh, vaikutusta. Oh Lord have mercy on my soul. Maalivahti varmaan erää.
Se väsyy, kun tässä on sellainen mekaniikka. Mee nyt pois ees. Yritän nyt lukia tätä mun touhua sitten. Hei, mikä toi oli? Mä tein jotain. I did something. Mä luon mun kiekosta. Niin minäkin. Ai se oli, sehän oli mun pelaaja, hei. Hei. Se jää! Kiekko jää. Kiekko jää. Huhhuh. No niin, herätäks täs nyt? Nyt olis kiire herätä peli. Mä en tykkää puolustaa yhtään. Vui vittu! Okei, nyt päästään katsomaan rankkarisysteemiä. Vui vittu! Oh my god! Kuka sulla on maalis siellä? En minä tiedä. Se vaihtaa pois? Jaku Vrana. No joo joo. Mhm. Kun et sä tee ihmismäisiä liikkeitä ollenkaan. Your weakness disgusts me. Alrighty. Alrighty. Feeling good on a Friday. Markström. Väsyy. Reppana, että se väsyy. Oho, oho, mitä mä teen? Häh? Et osaa tietää. En minä tiedä. Eikö sulla ole tietotaitoa? Mä opettelen näppäimiä tässä henkilökohtaisen tasolla. No ei vittu, mä opettelen kuinka tää peli toimii. Saatana, että mua ärsyttää. Onko nyt paha? Joo, paine. Harjahautus. Asia luki paine. Harjahautus. Miksi luki paine? Ketä mä harjahautan? Tällä on ihan ehtynyt voima. Oi, Markströmmi. Taklaa maalivahti. Ootko joutunut peräti 3 kertaa torjumaan? Se kuluttaa siellä. Vittu, että sulla tulo äijät päin. Mulla on hyvä jengi täällä. Ei muuten vaikuta muhun tuolla. Siis eihän se tee mitään tuo vitun... Tuo ku itku! Hessu, mulla tulo itku! Oh man, vittu mikä olipa erikoinen. Mäkin vähän opettelin pelin saloja. Ei mulla ollut laukausta! Oho! Ei, enkö? Okei, se voi ihan oikeasti tulla poru vielä tässä. Ei, mä en tehnyt itseasiassa mitään vielä. Enkö? Muistatko sä viime pelissä mun, mitä, Sweet 16 syöttöprosentti? Onpas muuten tumma nyt yhtäkkiä. Älä nyt mua. En mä näe aivan harvaan. Ei mitään toivoa. Hillittänny vittiä. Keskellä läpi. No se käy niinku tees tiukkaa millään lailla. No hei, mä kamppaan nopee. No seitsä viimeksi kaali voimamaali. Tos. Ylimääräinen paino pois, se on ihan selkeä tulilati meillä. Turhat miehet jäähdyt. No, että sulla on vielä jo omakin pelaajat. Niin. No on, kun en mä pysty keskittymään. Niin mun pitää skippailla näitä. Sun pitää huomauttaa mulle toista, ei, kun katsoa turhalta. Ei! Ei kai! Tähtipelaa. Tässä mä oon. Pum, mä pyörään yhtäkkiä niinku avantuuria. Ai, on mulla kiekko vielä. Mä opettelen taas sen tämän pallon. Oot tuossa. Hetko on näin. Hää? Mä tiedän, oi vittu, niin joo. Kais sä sitten jotakin teet. Jos on tosiaan se tekoäly vielä. Odotan mä nielen nopeaa mun ylpeyden. Odotan mä skippaan taas nopeaa. Ei mikään kiire. Paine. Oi vittu. Patrick Paine. Näinkö siinä käy? Ja se on siellä. Häviän ensimmäisen pelin ikinä USA. Kaku on vittu nopea. Niin on sullakin äijät on nopea takaperi. Ketä mä väsytän itseäni vai sulla? Katsotaan. Jonkun on pakko antaa periksi. Oi, antaako mun ohjaimen tatti periksi? Ai, sulla oli se kiekko. Mä olin kato lähdössä. Joo, ja mä painoin näksä. Ui! Mikähän tuo oli tuo neliöehdotus, mikä siellä on? Jos sä katsoit, että saa pikasyötön laittaa. Menikö mä pait? Mitä jätkät pois sieltä? Mitä mielessä on? Niin, että noin niinku, kun sinne tulo X4, on vittu, että taklasit lujaa. Tulo X4 ja näitä, niin sä saat sillä niinku pikasyötä sille pelaajalle. Mutta en mä ainakaan ehdi niitä lukia. Ei, kun se tuli vasta sen jälkeen, kun mä syötin. Nice.
Vittu. Okei. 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 All right. Ja sehän on siinä. Jumman syöttöä. Kunnon nörtti. Kato, sä vaan otat sen. Sä vaan. No ei, kato pitkää, päätyy pitkään. No joo. Näinkö se tuli pupupöksy? Ehkä vähän. Mulla on jotakin mitä puolustaa. Onko mä saatu? Onko mä saatu? Onko mä saanut luotua painetta yhtään sun päähän? No, mun päähän joo. Pelistä en tiedä, mutta mä oon. Sun puhekyky. Disgust. Otan nyt vielä vähän lisää tilaa. No otan. Mutta en kiekko. En sitten. Hetkone. Miksi mä saan sitä pelaajaa, minkä mä haluan? Letti on ihan hapolla. Jätkät, komento takas. Komento takas. Pui! Tässä. Pui! Pui? Okei. Okay. Tässä on vieläkin muisti. Syöttö. Se on hyvä tieto. Mä en pysty tätä nykyistä syöttönappia niin nopeaa painamaan. Mikä tapahtuu? Paljon asioita. On ja ei yhtään laukausta. Kirmaa, kirmaa. Vittu mikä ihminen! Onko se ihminen? Is it a machine? Pyhimys! No, pyrin kampata, mutta ei sitten. Mitäs me kamppaillaan täällä ihan keskellä? Vittu muistipaska! Oi veljet, taas kun mua vierää. Ihan pelaaja mikä se. Muuta kuin hanuria. Ei. Tässä. Okei. Mitä sä meinaat? Mihin mun... Ai ne oli vaihdos! Tässä. No ei oli vaihdos. Onko mulla kentän ketää? Tässä. Jos ei noin rangaista saa itios, niin on vittu vaihdos. Hei, vaihdon nyt tuo maalivahti pois. En mä tiedä millä. Ei mulla millään. Jaha, Kapanen laittoo viiksen mitalla. Joo, niinkö se oli viimeinen pelkki? Löytyykö vaan mun NHL vihdoinkin? Oi jumala. Vai onko mä ollut aina skillstick-mies? Sano mulle, että skippaa, please. Seuraavan maaliin voit kyllä niinku skipata tällainen. Vittu, mulla tuloo kiiri. Mulla tuloo itku. Pitääkö viimeisen erään laittaa muutaman minuutin lisää? Joo, nopea breikki, nopea breikki. Niinkö mä muut... Vittu, että mulla on muuten mailaavilla korjaa. Haa, hyvä tietää. Jotakin, mitä huomauttaa. Kiekko menee kumminkin niin kuin maaks. Kapane, vanha kunno. Vittu, että nyt vaaristetaan. Vittu jalkoihin vaan! Joo, oikeastaan sitä selkää. No, vittu. Mopedilla seinää. Ei, paitsi on vaan. Sinä sieltä. Ylähä. Mä oon valmis pelaamaan aikaa. No ei, ei sua häiritte nuo rangaistukset. Näette mua enemmän. No niinpä. Niinpä. Kun sulla on neljä äijää kentällä, mä oon siellä, mihin se viides? Tuloo kopia. Tulee räjähtää. Sen täytyy olla kohta selvis. Ei ole. Ei todellakaan ole. Vittu! Tää kai nyt räyty kaava. Onko tää jopa meta? Ei saatanasaa. Voi veljet. Mangia pane. No niin, miksei? Tuosta itse. Ei se mene läpi. Okei, okay, eikä ne... saa haltua. Letty on ihan hapolla. Lindholmia vastaan. Aivan mahtavat harjat. Ei kun ihan oikeasti. Mitä mun pitää tehdä tästä on? Okei, varmaan koota joukko, niin mutta... Oho. Mä en pysty keskittyä täällä satanan puolustukseen. Voi vittu! Voi jumala! Jos mä painan onaksi. Ei haittaa. Voi veljet. Eihän mua näin pahasti päitetty ikinä. Voi on.
En mä muista niitä meidän edellisiä videoita. Mä oon saanut jopa laukauksen. Joo, ja melkein kiinni. Aloitusvoitot. Onko meillä ollut mukaan noin monta aloitus? Mitä sä oot maalia vähän tänne mennä? Eräänlaista, sä saat tämän koko ajan. Mä oon tilastopelaaja. Tuon äänärimaailman puutiainen. No, vittu, tää heittee mua! Eikö se nyt oo saatana? Miks tuolla lukee kampitus tuolla vitu näkö siellä seinäs? Oliko niin? Joo, skippaa vaan. Tää vituttaa mua. Eli sä et oo sanonut sitä kertaakaan. Sitten mä huomaan itse, että jotakin odotetaan. Tuo mikä diskolla on. Me ollaan joskus pelattu NRiä tosi paljon. Joo, 15 on enkä se on. 12 varmaan on se niin kuin ensimmäinen. Oho. Montako polygonia silloin oli? No oli. Mut silloin oli mukava pelata. Oli. Ja silloin se oli nimenomaan sitä, että rumaalujaa ja nopeaa. Jos ei joku skippaa, niin sitä kerrotaan. Niin onkin. Oho, mutta silloin oli semmoista kielenkäyttöä, että, se, niin kuin, että jos me nyt kirjoillaan, niin herra jestas silloin. No joo, mutta teininä, kaikki tietää. Ethän sä nyt jumalauta mulle tee muu. En mä painoin jotakin... Easy mini! Mihin se kiekko on? Ei mun puolustajakaan. Pelaako ne edes tätä? Nyt tuli se paine. Kapanen ihan saatana lussu. Niin! Jos et sä nyt kohta tee sitten, niin ei sun sitten varmaan tarvi. Ja siinä sieltä yhdellä hyökkäät. Joo, läpi. Oh my. Mennään, meillä siis on täys paine. Saako näille energiaa mistään lisää? Ei. Vaihdosta. Siis tää niinku... Tää liipasinkin tuntumaan raskaalta. Oikein. Olisiko siinä muuten joku ominaisuus? Meneekö? Meneekö läpi? Syöttökin menee. Pääsitkö vielä vähän leviämpää haara-asentoon? Joo, mun maalivahti makaa tuolla aivan niinku viimeistä päivää sulla vaan. Rock and roll star. Tähän mä oon tekemät itse asiassa. No vittu mikä hanska käsi. Se vaan on siellä, minä se kiekkokin. No eihän se. Ei vaan lauota. Mikä olisi niinku one-timeri, jonka saisi vittu lavasta johon? Eikö se ole kohta siinä? No on se. Oh my. Kyllähän sinne nyt kaikki, oot sä nähnyt. Tai ottaa jäähynope. Älä please, on mulle edelleenkin vaikea. Vaikea aika se 2 minuuttia, mitä sä istut jäähyn. Ihan silkka torjunta. Pitäisköhän näyttää mennä vaihtoon välillä? Mä en nimittäin tykkää yhdestäkään tästä. Tää oli muuten viimeinen kerta, kun mä otan Gallagherin vai mikä vittu tää on. Joo, tuo jengi menee nyt kyllä. Anderson! Väärä suun. Että ei omaa! Sitä ei oo vielä nähnyt. No oma pelaat sillä tavalla, että mä oon nähnyt tonne. Joo, tuo jätkä päästä. Ai. Ai voi. Ai. Mitä mä... Ei, siis mä pelaan ihan väärällä pelaajallakin täällä. Mä vaan härnään enää sua. Kaa! Kiaa! Ja se on siellä. No meillekin. Ai voi. Oi. Tää on paha. Tää on tosi paha. Nyt on paha. Uuden vastaus alkaa välillä. Se mua hengästyy. Ja se on siellä. Mulla ei oo Markströmiin mitään uskoa. Vittu kun nuo on kaikki aika vaarallisen näköisiä. No! Onhan niin. Ei jumala. No onko se meni? No ei, osaat sä yhtäkkiä syötelläkin nuo. Niin se 18% nyt. Mä pelaan aikaa enää nyt. Läpi ai. Markströmmisen ääni. Ai tämä jalka pois.
Joo, kertokaa kuinka pitää poseera. Olisiko korvea? Oi. Mä en oo ikinä pelannut näin hyvin. Mä oon väärin. Paranaks? Mä oon väärillä nappuloilla. Saskipat! Joo, nyt se rupeaa olemaan enää puhdasta kusipäivä. Joo, siinä niinku leviää. Satana, tulo videota. En oo ikinä näin hyvin muuten pelaa. Joo, voiton juhlaa tässä järjestelee jo torilla tavalla. Huomi. Kapane meni maalin taakse. Viimeinen sieltäkin. Kato, vanha kunno. Ei oo mitään paniikkia. Joo, saa jättää! Saad. Vegari, mä tiedän sut. Mailalla piti tuoki. Ei, jos se lipuu sitä päin, niin tää mailalla. Ei ku ota haltuun. Okei, elikkä Kalkari saattaa olla nyt poikotis. Ketä mä esitän? Oi, oh my god. Vau. Wow. Nyt on synkkää tarinaa. Kyllä se Senators. Onkohan se nyt? Onko tää se vuosi? Se on se meta. Senators on meta. Okei, tää on semmonen äijä, jolla mä luotan tää osaa tehdä. En mä tiedä. Kenellä mä laittaa sen? Markströmille, eikö se on vaihdettu? Se on vaihdettu pois. Peli on päättänyt, että tää on muuten loppuu tähän. Jos et sä ymmärrä tätä miestä vaihtaa, niin... Eikö mulla on muuri täällä? Niin, ja vaikka sitä tönii, niin ei mene. Okei, mä laitan nopea pitkän tosta. Se on silti meille paine. Joo, silleen, että kuinka itsevarmoja ne on? Ei vittu, kiekko on meidän päässä. Otetaan maalivahti vasta. Oh my god. Tässä. No ei. Ja siinä vaikka mä lauloin, se lähtee meidän päässä. Tässä. Joo, odotan vaan. Niin mulla on voimat loppu. Mäkin painan. Okei, GG. Ei vittu. Ja tää ei oo taas normaalia. Vittu, mä en pelaa tällä koskaan. Mun hyökkäysalue aikakin oli nuo paljon enemmän kuin sulla. Se on aina. Aina. Tuo, että mulla on laukauksia enemmän, on jo ihme. Ja että mulla on nuo paljon taklauksia. Ylivoima-aika. 4,5. Ylivoima. Ylivoima. Turhauttaa. Ylivoima. Tarkoitan siis alivoima. Okei, tää oli vissiin tässä sitten. Joo, ei varmaan nähdä näitä videoita aina. Hei, UFC 5. Siihen panostetaan. Ja kohta tullaan lisää GTA-ta, vittu Red Dead Redemptionia. Niitä varmaan jontakin pelaa. Kyllä. Nähdään siellä. Moro.